Tutkin inversio-ongelmia, toisin sanoen kuvantamiseen liittyvää matematiikkaa. Matematiikan näkökulmasta esimerkiksi lääketieteellisessä ultraäänikuvantamisessa ja maaperän kuvantamisessa on paljon samaa. Saamme muodostettua kuvan ihon tai maakuoren alaisesta alueesta mittaamalla aaltoja, jotka kulkevat tämän alueen läpi. Meille on tuttua vedenpinnan aaltoliike. Ääniaaltoja ja maajäristysten aiheuttamia seismisiä aaltoja voi mallintaa samoilla matemaattisilla yhtälöillä kuin vedenpinnan aaltoja. Kudoksissa tai maaperässä kulkevat aallot kantavat tietoa pinnan alaisista rakenteista, kun ne heijastuvat tai kaartuvat takaisin pinnalle. Ultraäänikuvantaminen perustuu aaltojen heijastumiseen kudosten rajapinnoista. Maajäristysaaltojen tapauksessa myös kaareutuminen on olennaista. Maapallon rakenne muuttuu vähitellen syvemmälle mentäessä. Tästä johtuen maanjäristysaallot eivät etene suoraviivaisesti, vaan sukeltavat ensin syvälle planeetan sisälle ja palaavat sitten takaisin pinnalle. Voimme kuvitella, miltä kaareutuminen näyttäisi veden pinnan aaltojen tapauksessa. Rintama-aaltoja tulee rantaa kohden, mutta kääntyykin takaisin merta kohden hitaasti. Aaltojen kaareutuminen on yksi syy, miksi maaperän kuvantaminen on haastavampaa kuin ultraäänikuvantaminen. Vaikka maapallon rakenne on saatu selville suuressa mittakaavassa käyttäen seismisiin aaltoihin perustuvaa kuvantamista, rakenteen selvittäminen yksityiskohtaisemmin vaatii vielä paljon tutkimustyötä. Toinen tämän kuvantamisongelman vaikea piirre on sen epävakaus. Tämä tarkoittaa sitä, että verrattain suuri muutos maaperän rakenteessa saattaa aiheuttaa vain pienen muutoksen mitatuissa seismisissä aalloissa. Tai kääntäen, pieni epätarkkuus mittauksissa voi johtaa suureen muutokseen kuvassa maaperän rakenteesta, jonka jokin kuvantamisongelman ratkaisumenetelmä tuottaa. Olen kehittänyt laskennallisia menetelmiä epävakaille ongelmille. Eräs yksinkertaisimmista aaltoliikkeistä on kitaran kielen värähtely. Kun ratkaisemme tätä värähtelyä mallintavaa yhtälöä käyttäen tietokonetta, meidän on jaettava kieli ja myös tarkastelemamme aikaväli laskennallisiin yksiköihin. Voimme esimerkiksi jakaa ajan ja paikan eli aika-avaruuden pieniin kolmioihin, kuten taustan kuvassa. Käytimme kuvan kolmiointia, kun ratkaisimme ongelmaa, jossa kielen värähtely pyritään vaimentamaan nopeasti, kohdistamalla kieleen sopiva värähtely on vastustava voima. Tämä ei ole kuvantamisongelma, vaan niin kutsuttu kontrolliongelma, mutta se liittyy läheisesti kuvantamisongelmiin. Jokaista kontrolliongelmaa vastaa kuvantamisongelma tietyssä matemaattisessa mielessä, jota sanotaan dualiteetiksi. Matemaatikoille nämä kaksi ongelmatyyppiä ovat kuin saman kolikon kaksi puolta. Kuvan tapauksessa kielessä etenee kaksi voimakasta aaltorintamaa ja kolmiointi on tiheää rintamien lähellä. Rintamat lähtevät keskeltä kuvan alareunaa ja vaimennus tapahtuu kuvan oikeassa reunassa. Toinen rintamista heijastuu kuvan vasemmasta reunasta. Vaaka-akseli vastaa paikkaa kielessä ja pystyakseli aikaa. Aika etenee ylöspäin mentäessä. Kun molemmat aaltorintamat on saatu vaimennettua, kolmiointia voi harventaa kaikkialla. Tämä vastaa kuvan yläosaa. Laskennallinen menetelmämme tihentää ja harventaa kolmiointia automaattisesti. Palataan vielä aaltojen kaareutumiseen. Seismiset aallot kaartuvat, sillä maapallon rakenne muuttuu vähitellen syvemmälle mentäessä. Suuressa mittakaavassa sähkömagneettinen aaltoliike, kuten näkyvä valo, seuraa reittejä, jotka eivät kaareudu ainoastaan paikassa, vaan myös ajassa. Sillä koko aika-avaruus kaareutuu massavaikutuksesta. Tämä on yleisen suhteellisuusteorian keskeinen sisältö. Samasta syystä myös gravitaatioaaltojen reitit kaareutuvat. Eräs alan jännittävimpiä teoreettisia kysymyksiä on, miten inversio-ongelmia voi ratkaista kaareutuvissa aika-avaruuksissa. Yhteistyössä kahden kanadalaisen matemaatikon kanssa ratkaisimme hiljattain tällaisen ongelman, olettaen, että aika-avaruuden kaarevuus toteuttaa tietyn epäyhtälön. Tämä voisi olla ensimmäinen askel kattavan teorian rakentamisessa näille ongelmille. Yhteenvetona, tämänhetkisen tutkimukseni kaksi pääsuuntaa ovat laskennallisten menetelmien kehittäminen epävakaille ongelmille
ja inversio-ongelmien teoria kaareutuvissa aika-avaruuksissa. Näistä ensimmäinen on sovellettua matematiikkaa, mutta siitä on vielä matkaa varsinaisiin sovelluksiin, kuten esimerkiksi maaperän kuvantamiseen. Matemaattiset menetelmät siirtyvät sovelluksiin yhteistyön kautta. Alallani on Suomessa erinomainen yhteisö, jossa matemaatikot kohtaavat fyysikoita ja muita matematiikan soveltajia. Helsingin yliopiston inversio-ongelmien tutkimusryhmä on osa Suomen Akatemian rahoittamaa inversiomallinnuksen ja kuvantamisen huippuyksikköä. Huippuyksikön muut ryhmät ovat Itä-Suomen, Jyväskylän, Oulun ja Tampereen yliopistoissa sekä Aalto- ja LUT-yliopistoissa ja Ilmatieteen laitoksella. Näissä ryhmissä tehdään laajasti sekä käytännön sovelluksiin että teoreettisiin kysymyksiin liittyvää tutkimusta. Ja mikä parasta, ryhmien yhteistyön ansiosta teoria ja sovellukset ovat jatkuvassa vuorovaikutuksessa keskenään.